Otetaan nyt ekaksi, kun miesten sarjan voittaja, niin sehän nyt ei ollut oikeastaan yllätys, se on ollut niin usein tämä sama henkilö. Ja se taisi olla nyt jo, oliko nyt 10 vai 11 kertaa. Mutta kuitenkin monta kertaa on voittanut. Eläkeikä lähestyy. Mutta se oli Elis Bushman kuitenkin. Ja mä annan tää mitalin, se kuuluu siihen hommaan. Mistä antaa tulokset. Tätä täytyy saa. Sitten siinä on semmonen joku melko puhdas vaunu, niin sinne viereen. Ja mä otan ne 3 ensimmäistä ensin tästä ja sitten otetaan ne muut. Ja kakkosena oli Ilari Lepola. Hyvä Ilari! Hyvä Ilari! Alauja! Onneksi olkoon. Alauja! Ja kolmas Eero Mustonen. Onneksi olkoon. Alaus ja! No ei. Säilyy vielä. Ja nämä 3. Joo. Väräpuolella. Ja nämä 3 edustaa Suomeen PM:ssä Ruotsissa siellä Standardalenta ensi kesänä. Ensi kesänä? Joo, Eikö tänä kesänä sitten? Kyllä. Mut sitten hypätään seuraavaksi mulla on tässä listassa niin ikämies-sarjan voittaja. Ralf Friberg. mikä ikämies? Håll nu bara Frippe! Ja sitten ei saa unohtaa, että nuorten sarjan voittaja tänään ajoi todella hienosti Tomi Mustonen. Toi, ala kunnolla. Ja onneksi olkoon. Ja Tomikin on semmonen, että jos on sulla mahdollisuus, on sulla mahdollisuus tulla PM. Voin mä yritän kysyä sitä, mutta taloudelliset tappiot on aika ilkeät mun mielestä. Ei, mutta mä ehdotan kuitenkin sinne, jos sä vaan pääset tulemaan, mutta sinun täytyy ilmoittaa mulle. Ei isä kuittaa tappiot. Voin mä yritän. Hyvä. On Ullakin vielä. Ei kun minä ruokin vielä. Mitä sanot? Se on nuorta. Ennen kuin Ruotsin, niin täytyy vähän opetella. Nyt saatte vähän tiivistää. Ja sitten meillä oli miesten sarja, niin 4. oli Toni Westerlund. Bravo Toni! Kiitoksia. Tack. Rivi mukaan. Ja 5. oli Ralf Hietaniemi. Ja 6. oli Tore Nyholm.
Mä annan mitallit Joo. Mut 7 oli Ari Strandman. Joo. Ja 8 Jyrki Laaksonen. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Oli. Kyllä oli. Kiitoksia. Kiitos. Ja sitten otetaan vielä, tässä oli muita osanottajia, niin Jan-Erik Suoja, mutta hän lähti, niin annetaan Jykkä. Jykkä, uudestaan. Jatka kierros. Se on Janille. Joo, Janille. Uuden halaus vaan. Hei. Älä ulota uloppe. Pääsääks loppuun asti nyt? En tiedä, pari kertaa joku jäi. Anne vai Viiväri? Anne vai Viiväri? Nyt on mun vuoro taas halata. Ja Saija Laine. Saija. Kyllä on osallistunut kilpailuun, niin silloin saa jonkun muiston siitä. Vaikka mä sanoin, että mä taisin tehdä historiaa. Ei, mut ei kukaan ole keskeyttänyt ajamatta yhtään kuvioa SM. Joo. Tiedätkö mitä, Saija? Mä saan nyt halata sua kuitenkin. Oi, kiitos. Ja. Ei, mä otan sen. Mä kerron. Ensi vuonna uudestaan. Joo. Ajattelekaan. Se on toisen kerrokseen. Se on niitä. Irti! Kuka se oli? Se oli aika mulle. Kuka se oli, kun No niin, nyt sä oot hiljaa. Kuvaaja on hiljaa nyt. Kuvaaja hiljaa. Nyt kuvaaja on hiljaa hetken vielä. se on vähän pitemmällä. Loput Sitten meillä on SM Karamban kiertopalkinto. Ja tämän palkinnon on lahjoittanut Riita ja Ruben Sundström. Ja ne on tuossa paikalla. Tunnette varmasti kaikki ne. Ja tää on komea palkinto. Vuodelta 84 tai 85. Ja komea pytty. Todella hieno. Ja tän nyt saa taas vuodeksi eteenpäin, niin tämän päivän voittaja Eeli Busk.
Tack, tack, du behöver. Ja sitten meillä on vielä tässä yksi semmonen hieno palkinto ja tämmönen. Tyylipalkinto. Se mikä ajaa pienimmällä virhemäärällä läpi radan. Ja sattumalta nyt tänään taas oli kilpailun voittaja Elis Butzman, mikä ajoi pienimmällä virhemäärällä läpi. Niin ja tässä on sillä tavalla, että se on 3. kiinnitys Eliksellä nyt siinä, niin hän saa se omaksi tämän jälkeen, niin täytyy ensi vuonna saada uusi taas. Ja tää on se pieni muisto, mitä sä Elis. Tän saat vielä omaksi. Joo. Liisin. No niin. Onneksi se on yksin. Tässä